Ota tosta kuvan oman maksimissa. No mä ottaa sen oman maksimissa. Vielä. Niin. Älä nyt. Alkuryhmiin. Sitten karmiin. Eikä se ole tämän tiedä, että on numero vapaa. Ei. Mitä mun pitää olla piste, kun tulin ensin? Joo, joo, Tämä on teistä, mutta ei ole. Tämä on teistä, mutta ei ole.